YouTuben puolelle. Nyt sitten semmonen homma, että maistellaan ruotsalaista herkkua, eli suurströmmingiä tässä. Ja mä avaan sen muovipussissa, porukka avaa sen veden alla. Mä meinasin kokeilla, että ton pussi suojaisi mua, että se ei mun päälle roiskahan, mutta lähdetään testaamaan. Kello on varmaan jo sen verran, että pistetään jo purkki tänne pussiin ja otetaan tästä tää aukaisumekanismi. Ei vittu, tää mua jännittää. Mä käärin tätä hihaa vähän sen. Eihän tässä ole reikiä tässä pussissa. No ei varmaan, mutta mua ei ole ikinä siis jännittänyt näin paljon. Mä oon tehnyt erilaisia haasteita tänne YouTuben puolelle, mutta nyt sitten tää on tilanne semmonen, että nyt jännittää ihan helvetisti. Jokohan se kello olisi sen verran. Taitaisi kyllä olla sen verran. Purkki auki, laitetaan. On tää kyllä melkoinen. Siis tää on tämmönen. No ei tää nyt pahaa juu, ei oo. Ei se edes ampunut pahasti. Tää haisee ihan vittu kananmunaa pierulle. Ihan haisee perkele kananmunaa pierulle, ei mitään muuta. On tää muuten aika paha tuoksu. Ja tää on olevinaan ruotsalaista herkkua. Jumalauta. Kananmuna pieru. Ihan semmonen elttaantunut vittu mätä kananmuna paska. Kaikkea sitä tässä niinku tehdään. Toi pitää. Mun kädet haisee aika helkutin hyvälle tällä hetkellä. No niin. Pidetäänkö tää pussissa tosta ja siellä se on nyt avattuna. Otetaan hän tälle haarukalla auki. Jamma hei! Oi jumalauta! Siis katohan nyt tätä. Siis tämähän on kokonainen. Mitä helvettiä. Tää on kokonainen. Tältä on vaan pää otettu pois. Miten tätä syödään, kun se saakeli kokonainen on? Häh? Voitko nyt tulla sieltä? Noniin, tää on teille kaikille. Oi jumalauta. Voi sanoa muuten, että tuo makuelämys. Siellä on ruodot, siellä on jotain niinku muutakin sisällä, että ei oo pelkästään tuo kala tossa. Kyllä on muuten semmonen homma, että en muuten pysty syömään enempää. Hyi vittu. Siis mulla haisee nyt naamakin tolle. En.
ei pysty kyllä yhtään enempää syömään saakeli tätä kalaa, mutta tulipahan testattua, ei ole mun ainakaan suun mukana. Ton yhden palan nyt pysty väkipakolla nielemään, mutta ei kyllä enää tulevaisuudessa. Seuraavan kerran keksitään joku muu haaste. Tiedän varmasti, että tää on monelle pettymys, mutta on tää vittu